Otei heippa YouTube. Otei hyvää päivää YouTube. Mä tävin äsken tuossa Tottolan tuo City Marketissa tävin. Tävin tuota noin ja mä ostin sieltä testiin. Nyt mä ajattelin tehdä sitä ihan virallisen testivideon, kun mä joistun sitä tulevaisuudessa tai menneisyydessä tehnyt testivideoita. Mutta nyt mä ajattelin, että nyt on vähän paremmat vehteet, niin saadaan vähän parempi testivideo. Nyt on kyseessä ES Energy Drinkia 500 millinen. Tätä ei saa enää niin tuu eurolla. Ei saa tätä. Tämä matsaa jo tuon tätä jo tuu euro 3-5. Vai on tätä jo euro 40. Tottolan tuossa ittarissa ainakin. Mutta en tiedä, saatu jostain halvemmalla supermarketista tai jostain ES:ää. Että mä en tiedä oikein, että... Mutta aita tallista nyt ysi, jos jo euro 3-5. Tämä ei ole suomalaista tuotetta. Tämähän on tuotu jostain ulkomailta. On tuotu tämäkin. On sitten jostain Saksasta, mistä tämä alun perin tuodaan. Tämä ES Suomeen. Suomeen, mutta jokainen varmaan tietää ES:n, on juonut ES:ää. Ja nyt olisi tarkoitus testata tämä niin sanottu jumalten juoma teijantaa. Ja joskus sieltä tulee... Muuten laittakaapa tuonne YouTubeen mulle ehdotuksia, mitä testejä haluaisitte, että mä tetisin teille. Tulevaisuudessa tetisin uudesta Edistä testin, Monsterista testin. Mitä niitä nyt on tullut? Edi, Monsteri. Nythän on tullut sitä uutta Monsteria, on tullut. Mutta tosiaan vähän harmittaa, että tätä ei saa enää niin kuin eurolla. No niin, mutta pidemmittä puhetta, niin lähdetään avaamaan ja testailemaan tätä ES-jumatejuomaa. Tosta, mä tein nyt ihan virallisen testiarvion. Niin tässä mä haistan oikein, millä se haisee. Joo, matu on hyvä. Matu on hyvä. No joo, tietämättä tää on kyllä vieläkin hyvää, vaikka mun jonneajat on tietysti ohi jo. Tietämättä tää on tietysti hyvää vielä aitu siellä, vaikka nuoriso on tätä nyt ysin juo, että tämä on enempi nuorille tarkoitettu juonattu tämän tymppi tämmöisille tautsi 3-vuotiaille äijille, jota tittaa ES:ää. Paitsi en mä tiedä, että nyt ysi juo ES:ää, mutta kyllä tää vähän on tämmönen nuorten juoma mun mielestä. Nyt ysi, että tämmönen tautsi 3-vuotiaan säijä tuostelee ES:ää, niin se jo ihan erilaiselta tuntuu, että se oli silloin vähän erilaista, kun joi tätä. Silloin etätertaa joi tätä ES:ää, mutta otetaan lisää. Joo. Kyllä on. No, mitä mä nyt sanoisin? On tää ihan hyvää, raitasta, ravitsevaa, hyvää viinantaa, sopii lantrintiin. Voi tehdä tossupattereita, vodkapattereita. Voi lätkätä viinaanti, jos haluaa. Mihin vaan, sopii booleihin ja katsotaanpa, nyt mä tävin ostamassa näitä, että kertotaan, jos jollakin on arvio näistä, onko joku näitä testannut, näitä jenttiläisiä Brain Blasteita, tulemaan
Jelly Benchia ja sitten mulla on toinen Jelly Benchia, mutta nää oli aika talliita, nää oli niitä atseuroa. Että on joutu testannut noita Jelly Benchia. Joo, tätä hyvää on. Tätä hyvää on. Mä annan tuota noin... Tälle ESL:lle annan arvosanan... 4,5/5. Tota on kuitenkin vielä aika hyvää juomaa. Hyvää juomaa on, vaikka tää ei oo enää niin mun suosikkijuomaa, mitä se silloin oli. Mutta 4,5/5 saa tämän Eurosopperin Energy Drinkti. 0,5-litranen. Tai no 500 millinen. Mutta mäpä teen näin, että... Joo, 4,5/5 sai arvosana. Ja mä teen nyt näin, että mä lopetan tähän. Me nähdään ensi testailun parissa. Pari sateja, se on näihin tuviin ja eurosomaisemmin tunnelmiin täältä tähän näin. Okei, kiitos, hei, ja muistakaa tilata kanavaa, tytätä videosta ja kommentoi mun aikaisempiin videoihin, että saan tietää, mitä testivideoita te haluatte multa tulevaisuudessa.